Ah!
いでやった。Thank you.
Dar a poco. Täällä tämä ei lataa, sillä on se kuva. Ei, mutta se voi olla, että ei tämä... Ei se varmaan lataa tuota, sillä on se kuva. Silloin kun projektorilta katsoo tätä peliä, niin jos sä laitat sen lataamaan samalla, niin ei tee mitään. Muistikortti laitetaan tuonne ennen muuta. Tällä lailla. Yksi pitkä syöttö, kun tuosta ehkä saattaa siinä vuodella.
Ai ai ai. Ei. Tähän on nopea hyökkäyksen tuonne syötöllä tähän lähelle. Hei! Pois!
Nää tytöt oli vaan Laura siinä. Hyvä harjoitella näitä kulmia. Thank you.
vaikeita. Jäätiin varjille. Se syötti sen alhaalle näin, niin heti jos teet ottaa tonne vähän 5 metriä hyvin, jos on tullut syöttävä.